No nормально будет. Я очень No niin, ja löpinät sikseen. Rupee kohta taas golfkausi olemaan paketissa ja aika siirtyy sisätiloihin reenaamaan. Ja mihinkäs muuallekaan kannattaa tulla kuin Hiisi Golf Caveen Malmille, niin iltaa vähän lyöntiä ja peliä ja sitten ensi kaudeksi niin 20 metriä lisää mittaa driveen ja 2 senttiä haulissa totta kai. Tervetuloa. Ja kuten näkyy, niin meikäläinenkin tarvitsee vähän reeniä, että saadaan mailanpään nopeutta ja ball speedia ja etenkin mittaa lisää. Ei muuta kuin reenit Hiisi Golf Caveissa ja puntille. Ei se muu auto. Nähdään.